Keuruun seurakunnan vanha kirkko rakennettiin 1756 ja 1759 välisenä aikana kirkonrakentaja Antti Antinpoika Hakolan johdolla ja kirkko vihittiin käyttöön vuonna 1758. Kirkko nimettiin Ruotsin kuninkaan mukaan Adolf Fredrikin kirkoksi. Kirkko alettiin rakentaa jo ennen piirustusten hyväksymistä. Peruskivi laskettiin 6.10.1756 ja seinät pystytettiin syksyllä 1757. Seurakuntalaiset hankkivat rakennukselle rautaa, tervaa, tuohia, nauloja ja sysiä eli puuhiiltä. Työt etenivät vaikeista olosuhteista huolimatta, ja maaliskuussa 1758 tuli uudesta kaarlepyystä lasimestari Forsberg tekemään kirkon ikkunalasit. Ikkunoita tuli 32. Paikkakuntalainen nikkari Tuomas Hörsam valmisti kehykset ja laittoi jokaiseen ikkunaan 4 ruudustoa. Kirkon rakennuksen loppuvaiheessa listoitettiin seinät sekä molempiin sisäänkäynteihin rakennettiin katetut ulkoportaat. Keuruun vanha kirkko on pitkänurkalle salvottu länsitornillinen pitkä kirkko, jonka itäseinä on kolmitaitteinen. Runkohuoneen pituus on 26,4 metriä ja leveys 11,6 metriä. Kirkkosaliin on liitetty 2 sitä matalempaa ja kapeampaa kylkiäistä. Niistä pohjoisen puoleisessa oli aluksi sakasti ja sen päällä naisten lehteri. Kirkkosali ja kylkiäiset on sisäpuolelta katettu yhtenäisellä lautaholvilla ja tämä luo tilaan korkean ristikirkon vaikutelman. Seinien tukena ovat 2 hirsikerran korkuiset sidehirret. Sisätilojen pilasterit on veistetty barokkityylin mukaisesti. Keuruun kirkon kirkkosali oli käyttöönoton jälkeen maalaamatta lähes 4. vuosisadan, mutta nykyisin Keuruun vanha kirkko tunnetaan erityisesti maalauksistaan. Kirkon maalaukset teki pääsääntöisesti turkulainen maalarimestari Johan Tilén. Tilénin tekemät vanhan kirkon maalaukset valmistuivat vuosina 1782 aina vuoteen 1786 saakka. Vuonna 1776 valmistui kirkonrakentaja Matti Åkerblomin veistämä alttaritaululaite, johon tilattiin alttaritaulu kirkkomaalari Johan Tiléniltä vuoteen 1782 mennessä. Tilénin koristelema saarnatuoli saatiin 1784. Liimavärimaalaukset ovat maalausajan rokokoomuodin mukaisia.
Holveissa on taivasnäkymä myrskypilvineen sekä enkeli- ja paholaishahmoineen. Ja puupylväisiin on maalattu marmoroinnit. – 1892 Keuruun vanha kirkko autioitui, kun uusi Theodor Granstedin suunnittelema kirkko valmistui. Tällöin seurakunta pyysi lupaa vanhan kirkon purkamiseen ja myymiseen. Muinaistieteelliseltä toimikunnalta pyydettiin asiasta lausuntoa, ja tehtävä annettiin arkkitehti Armas Lindgrenille, joka käytyään kirkossa 1905 kehotti toimikuntaa olemaan myöntämättä lupaa kirkon purkamiselle. Lausunnon mukaisesti kirkko määriteltiin harvinaislaatuiseksi kokonaisuudeksi, joka tuli säilyttää. Kellotapulina toimivan länsitornin pohjakerros toimi kirkon sisäänkäyntinä. Neliönmuotoisen tapuliosan päällä on 8-kulmainen lanterniini, jonka päällä on piiritanko. Katon rakenne on säilynyt alkuperäisenä. Katon vinoneliökuvio on rakennettu vino- ja suorapäisistä paanuista. Juurakkotukien varassa olevat vesirännit ovat kuuluneet katon rakenteeseen alusta asti. Viimeisin kunnostus on tehty vuosien 1993 ja 1996 välisenä aikana arkkitehti Ulla Raholan laatiman suunnitelman mukaan. Maalaukset on konservoinut Raimo Alakärppä. Nykyisin kirkko toimii museokirkkona sekä kesäaikaan suosittuna vihkikirkkona ja konserttipaikkana.